Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille! Me kävin tässä hetki sitten Herbacraftissa, pelasin sillä survivalia ja löysin itselleni zombispavnerin. Ja kun näillä zombeilla ja näissä uusissa päivityksissä jostain syystä toimi AI, eli ne jää vaan paikalleen istumaan, tai siis seisomaan, niin mi keksin tehdä jotain jännää. Joten mie toivon, että nautitte siitä, mitä mie keksin. Älä lyö niitä, kaikki on hyvin, sä pääsit kyllä jonnekin jossain kohtaa. Mut ihan kohta Miina harva suuttuu, ihan oikeesti. Mut Miina, älä tuu tänne, polta ittees siellä laavassa tai missä sinä ikinä olitkaan. Anna meidän tehdä tää. Polta itteni, sitten tuu sinne. Anna tää homma. Siis ihan oikeesti, pysy pois. Kato sitä, kun joku kirjoittaa B-movie-skriptiä sinne jonnekin, okei? Okay? Siis tää on täysin fine. Oot säkin tykkiä niitä, tossa. Okei. Okay. Voi ei mun keppi. No. Ota mä en tiedä, uskallanko me mennä tänne ilman, että tulee ongelmia. Onko sulla crafting tableja? Ei, mä voin tehdä. Okei, täydellistä. Tiputa se siitä alaspäin vaan, suoraan vesivirtaa pitkin. Noniin. Sieltä tulee liukku hihnalta. Voi ei, ne söi sen! Se saat tulla tänne tunnin päästä. Okay. Apua, en mä silloin hereillä enää. Okei, okay, täydellistä. Se on täydellistä. Mä silti toki näitä kepeillä. Mua ei kiinnosta. Tää on täydellinen. Me saadaan näitä pikkuhiljaa. Tää on hidas prosessi, mutta me veikkaan, että meillä on vielä 5 tuntia aikaa tehdä tätä. Eltsie, hei, sun takana on taas yksi innokas työntekijä. Hei! Mitä? Ei, mä puhun tälle innokkaalle työntekijälle, kun se nyt sluibailee. Aa, joo. Jos se sluibailee, niin ei se varmaan sit oo kovin innokas työntekijä. Olko lyömään mua? Kuka? Zombit! Heräskö se henki? Onko tulla yhdellä älykkyys? Joo, tää yksi on älykäs, se pitää tuhota. Tällaisia kavereita ei hyväksytä. Mä haluaisin tukea sitä B-movie-skriptiä. No lue. Mie haluaisin huomauttaa, että Miina Harava luki noin 10 minuuttia tätä mehiläisen elokuvan käsikirjoitusta. How can you say that one job forever, that's an insane choice to have to make? You ever think maybe things work a little too well here? Like what? Give me one example. I don't know, but you know what I'm talking about. Please try to be a pollen check. Moi Eltsie, hyvä kun tulit takaisin. Me tarvisin lisää keppejä. Me otetaan myös hakkurikki. Ei, ne menee tuon! Me en ikinä saa niitä takaisin täältä. No, se on tässä päällä. Se ei nähnyt mitään. Katso taakses. Mä jatkan tätä biivoa. Ei mahdu enää. Oota hetki, mun täytyy... tehäs jokullekin nyt hakku. Siis te oikeesti otatte sen mehiläiselokuvan skriptin ja kirjoitatte sitä sinne. Joo. Monta sataa kylttiä siellä on jo. Veikka, että äsken oli jotain 120, veikka, että nyt on jotain 150. Siis tuo on järjettömämpää, mitä myö tehdään. Mitä teette? Dungeonia. Eltsie, meillä alkaa olla pieni ongelma. Mhm. Se, jos tuut tänne, niin näet sen. Se alkaa... vähän niin kuin... eteenpäin. Okei. Okay. Joo, jos se tuut tänne, me voin esitellä hieman. Mennäs. Täältä. Näin. Tähän tulee semmonen vähän isompi huone. Joku valtaistuinsali ja sitten me veikkaa, että me voidaan päästä ne vapaaksi tänne ja esitellä tää. Joo. Pyydetään kaikkia teleporttaa tänne ja katsotaan, mitä tapahtuu. Me veikkaa, että tästä tulee hieno ilta tai yö, en tiedä. Mä vähän pelottaa. Ei mitään hätää, Miina Harava. Jatka sitä mehiläiselokuvan käsikirjoituksen kirjoittamista ja me jatketaan meidän töitä, okei? Okay? Ja kuunnelkaa ihanaa klassista musiikkia. Joo. Hetkinen, milloin tää musiikki on julkaistu alun perin? Siis, mä en muista kenen tää on, mut siis ihan klassisen musiikin aikoja. Kai sä tajuat, että klassisen musiikin tekijänoikeudet on vapautunut. Mut jos ne ihan oikeesti on sävelletty silloin 1700-luvulla. Joo, mutta se ketkä tän on tehnyt, se ketkä tän on äänittänyt, ne omistaa tekijänoikeudet tähän äänitykseen. Okei. Pystyykö sitä äänitysversiota erottaa tästä?
Joo, pystyy. Okei, no sit meidän ikävä kyllä katsojat ei kuule meidän hienoa klassista. Meillä laitetaan jotakin Beethovenia soimaan taustalle tai jotain muuta. Tää alkaa näyttää pelottavalle. Ihan oikeesti huolestuttaa. Mie en oo varma, että kuinka pitkälle tätä kannattaa tehdä. Siis tehdään tässä semmonen pieni, mie nyt halua overduota tätä, koska sitten kestää noissa zombeissa aika pitkään. Joo. Ja veikkaan, että jossakin tässä alkaa olla ihan jees kai. Ehkä. Joo, just näin. Tää on just täydellistä. Ja sit tuohon laittaa laattoja. Ja tähän tulee joku valtaistuin. Joo, tää on just täydellistä. Sit mulla on jotenkin... Joo. Kato nyt sitä. Ei tossa enää mitään järkeä. Voi pojat. Eltsi, onko sinusta kultaa vielä? On, mutta sitä ei ole sulatettu. Okei, eikun joo, mä voisin sulattaa. Joo, me veikkaan, sille tulee tarvetta nyt tässä jossain kohtaa. Ihan vaan status-symboliksi. Joo. Ei mitenkään muuta. Veikkaan, että sä oot parempi huonekalusuunnittelija kuin minä? En ole. Täällä aukean perusta. Aukea? Onko siellä aukea? Ei, kun siis Miina Haravan se Ikea-versio aukea, jonka se teki aurinkomaahan aikoinaan. Niin se perusti se aukeaa, niin se osaisi, mutta kun me ikävä kyllä Miina Harava ei vielä voi ottaa tänne. Ennen kuin se oikeesti suuttuu. Ihan kohta Miina Harava pääsee, okei. Okay. Mä oon valmiina bännäämään teitä. En tiedä, rikkoako sitä mitään sääntöjä. Missään säännöissä ei lue, että näin ei saisi tehdä. No niin just. Oot sä lukenut sääntöjä? On! En. Tämä ihan mut tän mie jätän, siis Miina Harava, siis Eltsiä. Kaiken muun mie sensuroin, paitsi tän kohan, niin katsojat ei tiedä yhtään mistä on kyse, okei? Okay? Joo. Joo, täydellistä. No, tähän tulee nyt tää valtaistuin ja me veikkaan, että me voidaan tehdä pari juttua vielä sen jälkeen ja sit Miina Harava voi tulla kattoo, että mitä ihmettä. Apua. Hermostuttaako Miina? Mä tiedän, että siellä on zombispawneri, mutta mä en tiedä enempää. Hei, nää kaikki kullat on nytten sulautuneet. Hyvä, teen niistä kuutio ja me laitetaan se tuon keskelle. Onhan meillä varaa kuutio? Joo, mutta meillä on vaan yhteen kuutioon. Okei, se riittää toista. Joo, se riittää. Ei mikään paras, mutta siitä huolimatta tää nyt on. Hyvä. Joo, tää nyt on vähän mitä on. Meillä ei oo... Me yleensä pystyn tehdä hienoja valtaistuimia, mutta meillä ei nyt ole tarpeeksi sellaista grand tilaa tehdä mitään superistuinta. Niin... Hiljaa, Miina, älä kiusaa. Me tiedetään, että sä oot mestari suunnittelija, mutta Eltsiä, olkaa hyvä. Ottakaa hakkuja, rikkokaa ne 6 blokkia siitä ja katsotaan luomustamme. Ne ei pysty hyppimään itse. Ja alkaa pikkuhiljaa vapautua. Me veikkaan, tää ei ole vielä ihan valmis. Meidän täytyy afkata ja kuunnella klassista vielä hetki. Meneekö piiskaamaan niitä? No, minä en halua, että ne kuolee. Ei ne kuole, kato nyt. Eltsiä, jos ne kuolee, niin me on hyvin kiukkunen, okei? Okay? Me tarvitaan. Kato, en mä piiskaa niitä liikaa. Tavaat, et sä en mä piiskaa niitä vaan... liikaa, Eltsiä 2020. Sieltä vaan ne liukuhihnalla. Mie afkaan tässä hetken, otan hienoa videokuvaa siitä, kun näitä valuu ja katsotaan, mitä tapahtuu. Okei, okay, Eltsi. Ennen kuin me päästetään tänne ketään, niin me veikkaamme, että meidän täytyy tehdä tällaisia pieniä systeemejä, että me voidaan varmistaa tämä meidän paikan turvallisuus. Me itse asiassa veikkaan, että me voidaan tehdä sellainen tosi helppo juttu, jolla nää liikkuu eteenpäin. Tuu tänne ylös. Okei, okay, eli siis... Tehdään näin. Aivan. Ja tää liikuttaa niitä hieman eteenpäin. Joo, vielä voi tulla. Laita se kulta-armorikaveri siihen. Eltsiä! Eltsiä! No? Tää on uusi... Tää on yksi Minecraftin harvinaisimmista mobeista, okei? Okay? Mie on täysin tietoinen, että timanttiarmorinen zombi ei ole mikään superharvinainen ja niitä sattuu silloin tällöin tulemaan, mutta nyt tähän tilanteeseen se oli vaan täydellinen sattuma ja mie satoin innostua siitä. Tän chanssit on niin pienet, mie en usko tätä. Oho! Meillä on nyt niinku tämmönen, tiiätsä, komentaja ja varakomentaja. Kyllä, siis
Me sain tän just videolle vieläpä. Siis mä oon tosi tyytyväinen tästä. Noin! Siirrä se sinne eteen. Täällä on myös kaveri, jolla on nahkahousu. Näin. Eiks tässä nyt ala olla? Joo. Joo. Sanotaanko me vaan porukalle, että tervetuloa? Joo. Miina Harva ja kaikki muut. Mm. Mitä? Noin, olen kutsunut kaikki meidän zombikultin avajaisiin. Moi Manu! Mitäs pidät meidän kultista? No on kyllä. Hei, miksi te kaikki suuntaa samaan suuntaan? Eiku, häh? Eihän. No katsos, me saatiin tänne taas yksi kaveri kattoo, mistä on kyse. Ricardo? Ricardo on tullut Airpodien kanssa kunnioittamaan meidän mestariteosta. Meitä. Siis tää on uskomatonta. Meillä on vieraita. Me veikkaa, että näillä on tosi kiva olla. Kyllä me nyt tänne vielä parissaan. Me saatiin vierailija! Ystävä. Tervehdys, kuak kuak. Se vaikuttaa olevan hieman huolestunut asiasta, mutta... Terve. Miten menee? Joo, kun mulla ei ole Minecraft-äänet päällä ees. Joo, tää on vähän paha. Joo, eikö me laitan vaan äänet pois ja unohdetaan tuo? Me sanoisin, että oli onnistunut juttu, mutta ikävä kyllä me ei saada pidettyä näitä zombeja täällä ikuisesti. Voidaanko me nyt lyödä niitä? Oikeesti oot niin väkivaltainen, että sä haluat mursata nää. No en. Me tiedät, että sä haluat tunkea ne paperisilppuri. No, meillä on nyt tyypit vivaamassa täällä. Me veikkaa, että me nyt tungetaan nää zombit paperisilppuri näiden kanssa. Jep. Tää on vähän surullista näiden zombien kannalta, mutta... Eivät itse taistele vastaan. Kuvittele, jos nää tappelis vastaan. Uff. Yhtäkkiä alkaa tappele vastaan. Yhtäkkiä jostakin Miina Harva kirjoittaa superkomennoilla se korjaa kaikki nämä AIt. Jep. Tästä saat ihan hyvin XP:tä. Haluat se kunnian hakata tuon timanttikavarin? Terve. Ota, tästähän on semmonen dramaattinen kohtaus. Joo. Zombi. Liian kauan. Olet ollut johdossa ja näetkö kuinka nämä zombit ovat kärsineet? Eltsi, se oot siellä, joka niitä on kyllä hakannut tässä viimeisen tunnin aikana. Se on vaan propagandaa. Okay. Ne valehtelee. Okei. Okay, okay. Okay, no niin. Nyt on kuulijan johdon aika. Me on huomannut, että sä oot hakannut niitä itse. Älä kerro niille! Okei, okay, no se meni jo. Kun me veikkaan, että se oli siinä sit siinä. Mä lyön! Hei! No, antaa mennä. Kumpi kerkee ensin? Sillä on timanttiarvo. Paljon se ottaa damakea! Aika paljon, no niin. No, eikä tässä muuta kuin putsata tääkin paikka. Voi ei, lapsetkin. Mulle tulee kauhean Star Wars niinku flashbackkeja tästä. No on täällä seinässä! Kato, niinku... Eltsie, meillä on uusi seinädesign. Tykkäätkö tästä uudesta seinädesignista? No, mie veikkaan, että se oli... perjantai-ilta hyvin vietetty. Tää on perjantai-aamua kyllä. No joo. Tän takia tubu ei enää voi pelata normaalia survia. Siis aina menee johonkin kultin perustamiseen. Onpas esimerkillistä touhua. Googlaan aina. Voi ei, perustin taas kultin. Äiti, ei. Apua.